Tänään me pelataan vähän tällaista... Oota mä vaihdan senssejä. Tänään me pelataan vähän tällaista... Only Upin tyylistä peliä, missä me ollaan kiinni toisessamme ja... Meidän pitää nyt... Varmaan kaikki varmaan niinku tietää. Okei, me oletetaan, että tiedätte, mutta... Mekään ei oikein tiedä tästä pelistä, niin me ei oikein voida kertoa teille, mutta... Ei mä pystyn pullaas. Venä, pysy paikallaan. Niin mä pysy paikallaan. Mitä jos me molemmat pullataan toiseen? Venä, tästä. Okei. Lähetään. Eli... Eiks tää niinku tiimipeli vähän niinku? Joo, sprintata. Joo. Oh, poor lost souls. Do you want to escape the flames of hell? Onks me helvetissä? Kyllä. Halutaan. Mitä vittua? I've concocted a little game. If you're brave, you may try to reach paradise. Not sure if you're capable though. Okei, nyt mennään hissiin vissiin. At the very first hurdles. Tää näyttää enemmän sellainen juttu, missä sut poltetaan, mutta... Ei. Oot sä ready? No vittu, en kyllä ehkä, mutta... Tää niinku... Oota! Pysy tässä niinku... Tai oota, mä kävelen niinku seuraavalle alustalle, mut mä lisään. Mä hankin jostain juotavaa, koska mä tuun rageemaan aivan sitä varmasti. Noni, venä. Sä vittu jonkun achievement. Tyyppi hengittää ihan vittu. Oota. Mun piti vähän saada noita graffoja, kun nää toimittaa muodosti. Tyyppi oli vaan... Okei, noni. Noni. Älä liiku näin nopea. Ai! Hei, mä näin, kun mä katsoin sitä klippiä, toinen pystyi silleen vähän roikkumaan ehkä. Niinku, vähän roikkumaan ehkä. Toi on kauhean luo. Hei, sanotaan aina silleen 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ai tässä pystyy tolleen. 1, 2, 3. Ai, niinku, teetkö tää tulee viiveellä, niin meidän pitää ottaa hitaasti. Tehdään silleen, että mä sanon. Niin, joo, musta tässä tulee ihan... 2, 3. Se tulee pikkasella viiveellä, okei? 1, 2, 3. Se tulee viiveellä. Oh my god. Ei tässä pystyy kiivetä. 1, 2, 3. Muista, että se tulee viiveellä. Joo. 1, 2, 3. Meppää vähän elää, mut se riittää, että sä tulet silleen vähän perässä. 1, 2, 3. Okei, nyt tuli oikeesti paholainen. Stop this pointless chatter. You're supposed to be setting up the next challenge as I command. Of course, my lord. I apologize. Se oli varmaan jumala. Back to work I go. Immediately. Vitu pikkuvauva. Siis tuolla joku demoni vaan taustalla chillaa. Venä aina, että mä oon niinku siinä sun perässä silleen niinku, että... Joo, ei kato vittu, tuolla on ihan vittu iso. Niin, mä sanoin just äsken. Mä en nähnyt tää aiemmin. Sit sä otat, että mä tuun sun kohdalle. Oota, kuulitko? Sä mä tuun tähän, sit sä menet eteenpäin. Mä tuun siihen. Tää on hyvin tällainen... Yritää strategisti. Pitäisikö yrittää vetää challenge niinku... Ei yritä tippua niinku enempää kuin 30 metriä. Tuonne yläkulmasta tekee paljon, monta metriä on. Joo, Ai niin, tässä on muuten... Sun pitää noista 3604 metriä. Mennään... 3654. Tää vissiin pystyy tallentaa, koska ei sitä Ai venä. Joo, pystyy seivata. Mehän voidaan tehdä tästä niinku sarjasta. No joo, periaatteessa, koska me ei todellakaan vittu päässä sitä nyt tehdä. Me varmaan oikeastaan tiputaan jossain vaiheessa ihan huolella. Ei vittu! Ihan rauhassa. Okei. Ei muista, jos toinen silleen on tippumassa, niin muista, että pystyy pullata. Joo. Painat vaan eli pohjaa. yritän niinku pysyä mukana. Mehän tästä... Ja alkukohdat on varmaan semi-helppoja. Niin on. Tässä on vaan silleen, että niinku pitää mennä silleen, että toinen ei vedä eri suuntaan. Niin. Tää on niinku... Tai silleen, ei tässä... Joo, N. Se on se... 1, 2, 3. Okei. Mä sanon N, Y, T, nyt. Okei, tässä pitää keskittyä. Joo, tänne. Tää ketju ei saa varmaan mennä noitten. Joo, muuten se on ihan... Noniin. Oota, minne meidän pitää mennä?
Meidän pitää kiivetä varmaan. Vaan meidän pitää... Tätä pystyy vissiin kiivet. Joo, pystyy. Tuttu. Tää on aika helppo varmaan, koska Meidän vaan paina pystyy... space. Pystytään lähellä. Pystytään lähellä. Oi vittu. Meidän pitää mennä ylös. Okei. Sit pääsee pois. No niin, nyt paina space. Vittu mä vedin sitä. Hei tää trampoliini. Mistä? Tonne. N. No tää näyttää sitä. N. Y. T. Nyt. Väh? Ei varo, älä mene siihen. Joo, hyvä. Mennään Okei, silleen, kun se on tossa kohdalla, Nää. niin mennään silleen. Nyt! Okei. Oi vittu. Taaksepäin, Ei vittu, takas. Joo, hyvä. Okei, mä sanon. Okei, full sprint. N. Y. T. Nyt. Ui! Vedä! Ei! Tietää, me oltais vittu saatu se. Missä vituussa me ollaan? Me ollaan tässä alkupaikassa, hyppää alas. Meidän pitää mennä takas tonne. Mutta mä olisin saanut vedettyä sut vittu, jos mä niinku liikahdin siihen vitun trampalle sille ihan se niinku liikotti mut siihen. Niinku ei vittu. Jos se ois mennyt, mä olisin pystynyt vittu vetää sut ehkä. Joo, ehkä eri fanilla tätä peliä vaikka kusisiaan tuolla. Joo, ei. No ei toi sulle et ois menettänyt paljon. Kokeillaan, kuinka paljon sä pystyt vetämään. Okei. Hyppää alas. Oh, okei. Tästä. Okei. Ei! Okei, mä pullaan. Ei niinku taats välis, me reunalle. Anna vähän ei mitä! Ota. Ei vittu. Okei, mä pullasin sit ylös, No niin, jatketaan. Joo, ai niin mä Ei tää kyllä toiminut ihan niinku mä ajattelin. Okei, no. Pullataan vaan jos toinen tippuu, no niin mennään ylös. Eiköhän me olla sen verran adrenaliinia, että mä opin. Se vetää tällaisen vitun pränki täällä. Tiedätkö, tää on huono peli silleen trollata! Hei! Trollata! Mä oisin ehkä pystynyt seipata. Joo, kun tää on huono peli silleen trollata, koska sä itekin kuolet sen samalla. Niin mä tiedän, mut se on aika hauskaa sen takia. Se on just huono. Se on koomisempaa, kun sä trollaat. Niin. Okei, 1, 2, 3. Musta... Ei, älä sprinttaa, koska sä mennään seuraavaan. Hyppää aina jälkikäteen. Älä noin hitaasti, hitaammin. 1, 2, 3. Toi oli aika hyvä. 1, 2, 3. Tää ei periaatteessa, jos tulee lisää tollasia, me periaatteessa pystytään vaan silleen mennä vuorotellen. Mennään samasta, ettei mennä noihin juttuihin. Okei, nyt mennään rauhallisesti. N, Y, T, nyt. Sovitaan aina ennen kuin mennään, että sprintataanko vai ei. Tässä sprintataan, okei? Ei. Mutta vai ei? Ei. Tää noin, okei, joo. N, Y, T, nyt. Vittu vaan noin sprintata. Ei! Hyvä. Okei. Hyppäs se trampolinille. Ei sprintata. N, Y, T, nyt. Tuo oli täydellinen. Yes, vittu. Noniin. Me päästään ainakin tällaiseen. Okei, täältä ei toivottavasti voi tippua. Joo, nyt vaan juostaan vaan. Ei nyt tässä olisi kyllä aika chilli tällainen sasan polttelu. Ei tää Kato, tässä on vielä sieniäkin. Tää on thumbnaili. Mitä mä käännän täällä? Noniin. Otetaan tästä thumbnaili. Käänny toisen suuntaan. Tää hahmo kääntyy silleen. Kato sinne päin. Noniin. Nyt mä saan thumbnailin varmaan tästä. Hyvä. Toivottavasti. Mennään näitä tikkaita. Okei. Mikä tää on? Ei oota. Mikä tää on? Okei, ei saa. Oota, mä katsoin. Mun pää on leikit sun persassa. Hyvä painaa jotain nearest safe location. Onks tässä jotain... Pause menossa. Nearest, me varmaan teleportaan tähän, jos me silleen hävitään. Save. Eikö save... Oota, miten mä... Älä, oota mä Tuu. Älä nyt kato mitään menua. Oota, mä katson minne meidän pitää mennä. Okei, joo. Joo, okei, tässä jos niinku silleen kiipeä ylös, niin tässä ei vissiin voi tippua sitten. Oota, mä katon nopea. Mä katon, liiku. Älä nyt kato mitään, älä kato mitään. Mä katoin mun FPS, kun tää tuntuu lagiin sen, ettei se laittaa. Oota, mä katon sen. Tuu. Okei. Sitten 20.
en mä tiedä. Se on jotain motion. Ai niin. Joo. Mä taisin muistaa hittaa rekordia. Toivottavasti taisin muistaa hittaa rekordia, okei. No ei se sinällään haittaa, koska tiedätkö, kunhan toisella vaan on, niin. Noniin. Tää on sellainen peli. Vittu toi mulla aina välillä vahingossa hyppää. Ja sullakin hyppäs vittu. Noniin hyvä. Oota, venää mua. Joo, venää mä katon minne me. Ei vittu, me tultiin turhaa tähän. Ei tultu. Tultiin. Sä yrität väittää vastaan. Ei kun mä katsoin aluksi, että tossa on reitti. Ei tuu nyt alas! Okei, eteenpäin. Miksi tyyppi jäi sinne vittu? Okei, nyt tästä tänne. Tänne. Se ei mee sinne vittu. Ei niin, tässä on eri reittejä. Niin, mutta tää on ainut vittu, minne me voidaan mennä nytten. No, miten niin? Katso, minne? Onhan tuollakin tollanen pääkallojuttu, mikä vie tohon yhteen juttuun. Ihan sama, mennä vaan tänne. Vittu, minne? Tonne pääkallojuttuun. Eiku mä oon vähän tyhmä, joo, ei mitään, tää oli oikein. Niin, mä olin just niinku mistä tuusta. Okei, nyt on aika vähän vaikee. En tiedä. Ei tää on vielä vaikea. Tuu! Vittu, pysty mun lähellä. Okei. Koska mä vedän sitä sit mihin suuntaan meidän pitää mennä? Tonne vitun Pääkallosaareen. Tukinkoon. Pääkallosaare. Tää on vähän niinku kangas. Mee! Kun mä en pysty kävellä sun läpi kuitenkaan. Džingis Khanin toi se, tiedätkö se pääkallo? Niin mä tiedän kyllä, se on pääkallokaupunki. Oota. Ei! Ota! Ei oo peli menetetty, Vittu, miksi sä hyppäsit N? Y. D. Nyt. Täydellistä. Ulko mä päästä kummatkin. Okei, mennään kahden päästä. Ei vielä tässä. Tää? Nyt mennään tähän. Juokse! Sori, mä luulen, että me pitää kiivetä sitä tonne ylös, tiiätsä. Voi vittu. Mä taas ei puhuta. Niin oltais. Nyt mä lähdin juoksta, tyyppi jäi vittu vaan seisoo siihen. Oi. Kuka meille vittu puhuu? Joku demoni vaan. Ota näky vittu joku ihminen huutaa tuolla vittu. Tuolla toi vittu iso Timo on. Tää ääni ei kuulosta hyvä, okei. Ei varo, sinä on hyppykohta. Hei me päästiin vissiin uuteen save-lokeeseen, mulla tulee asia. Seiva. Eikö se seivaa automaattisesti? Ai joo. Joo, oota mä joo, seiva. Me varmaan spawnataan tänne. Niin varmaan tää on koppi. No niin, mennään vittu ylös. Ei lopeteta tähän vaiheeseen vielä. No ei vituussa. Yritetään päästä ainakin Ei, varo. No niin, nyt mennään. Mä äkkiä. Pysäytään tähän. No, eikö mennään vaan. Ei mennä vaan, ei, vittu! Kun mä sanoin, et mennään vaan, koska me oltais ehitty. Me ei ehitty, jos me kummakin mennään. Oltais ehitty. Päässä vitu anuksessa. No onneksi ei tiputtu alemmas kuitenkaan. Does it jiggle? Yes it does. Mä katson tällä hetkellä tätä alaperspektiivistä, niin tää on vähän erikäs näköinen. Oi vittu. Okei, nyt hypätään vaan. No niin, mennään. Okei, nyt mä meen eellä, okei? Ei, mä meen eellä, vittu. Se nyt alempana. Okei. Ei vittu. Sä oot huono tässä, okei? Ei. Mä en pysty nyt. Ei, mennään tästä vaan. Mennään tästä vaan. Okei, mennään nopeesti tää. Noniin, vena. No nyt. Joo, mee vaan. Voi vittu, mee nyt. Vittu tää. Oh. Oikeesti mä en ymmärrä mun pikkuveliä, se vittu leuhkii sillä, että se on köyhää. Mitä?
Niinku, vitu, mä sanoin silleen, kun se vähän niinku silleen kysyi, kun me palataan. Niin, mä sanoin sille, että me ostettiin tää vitu peli. Ja tää oli 5 €. Mennä! Alas! Oi! Dumbass! Vedä mun! En mä voi! Ei! Katsotaan yhtään mitä sä teet! Mä unohin vittu. Turpa kiinni vittu Niin. paska. Kerro se Etten tarina. nörtti vastaan. Niin. Täs voi mennä oikealle ja vasemmalle tästä tikkais. Joo. Pystyy vittu. Mutta... Oi sori! Niin? Ei oota, mä kerron tän nyt loppuun. Niin. Vittu, mä sanoin silleen, että onko se 5 € ja vittu tuli silleen 5 € nauraa. Sanoin, että mulla on 4,90 € ja te maksat 5 € pelistä. Tyyppi oikeesti leuki sille, että se on vittu köyhä. Tässä ei oo strafe. No niin, nyt ei mennä vielä. Nyt mennään. Otetaan tässä nyt seuraavaa. Koska meidän pitää olla silleen valmiin. Noniin, stop. Annetaan tän mennä vielä. Näet saat olla vielä lisääkin. Ei tuu enää. Ei just sitä. Okei, nyt päästiin tuosta kohdasta. Siis Noniin, toi hyvä. legit niinku tosi helppo. Mut vaikee samaan aikaan. Mut silti me kuustiin se koko aika. Kuustiin se varmaan 3 tai 4 kertaa. Niin. Ei mennä, mikä tää? Tää on vissiin tällainen safe. Ei se varmaan noin nopeesti. Ei, tää on joku ihan rakennus vaan. Joo, mennään. Elämässä eteenpäin. Joo, tästä kato, testaa. Sinä pystyt mennä ihan kokonaan silleen oikealle, et sä tippuut ihan. Jos sä tikkas, kannattaa painaa pelkästään V:tä. Joo, Tai niinku tupla V:tä. kässä. Niin. Tää spacea kannattaa kans painaa, jos haluu äkkipudotus. Ei, meidän pitää mennä tähän vittu. Joo, mä haluaisin vaan tietää mitä Kato. Oh my fucking god. Hypätään nyt. Ei! Hyppä pois! Okei nyt. Mä melkein tippuin, mutta mä sain kiivettyä. Ota, mennään tälle palikalle. N-Y-T nyt. Ei vittu, toivottavasti ei pyöri. Hypätään vaan suoraan seuraavaan. Joo. N-Y-T nyt. Se ei pyörinyt. N-Y-T nyt. Mitä vittu sä? Mä olisin alkaa pullaamaan. Ei mene pois tiet. Mitä helvettiä? Noniin, N-Y-T nyt. Mun spacebar on vittu sensitive. No näköjään. Mennään, mä katon mikä paikka tää on. Ei täällä oo mitään selää. Pystykö näistä vitun rauista tippuu? Ei. Se on vaan joku ihminen huutaa. Enää meidän pitää vittu. Ei vittu, pitäis mä... Eiku okei. Mennään... Nyt vaan. Nyt hypätään vaan aina omaa aikaa, niin. Noniin, nyt mennään. Noniin. Oho, mä ei, tiedätkö mitä mä yllätyin, että me saatiin toi vittu ensimmäisellä yrityksellä. Koska me ei edes katsottu, että meidän piti tehdä. Tai mä en ainakaan kattonut, meidän piti tehdä. No sitten, mutta ei tänne. Ei vittu. Näet sä samaa kuin minä? Okei. Se pitäis meidän oikeesti hyppää ton päälle. Oh fuck. Okei, N Y T nyt. Tuli täydellinen, ei! Tähän näin! Minä mun pitää nauraa vähän. Mihin asti me tiputtiin? Venaa. Oota. Ei vittu. Laiha-alue. Mä ollaan sen luuran kukaan sprinttavaa. Me tiputtiin vittu 100 metriä. Jumala. Sitä saa vittu yli 3 kilsaa vittu. Tää on kaikista ärsyttävin kohta. Joo, oikealle eiks ollut? Joo. Koska tästä on aika iso rässä silleen jopa tippuu, mut sit niinku tää pitää vetää aina joka kerta näin vitu pitkään. Oi vittu, taas toi sama. Taas toi sama. Okei. Hyvä kun mulla on vielä tapahtu silleen, että mulla on toi klippaatu toi sun ääni, et se katkes yhtäkkiä. Sekin sit kyllä varmaan ihan vituu paljon hauskempaa. Niin. Mä olin vaan... Ei vittu tuun päässä.
Jos toinen tippuis tässä, me ei varmaan edes pystyttäis vetään, niin kun se me tiputtais mukana. Ai jaa. Jos tässä on nää vitu pieniä. Miks mulla on ihan hullu lagi just? Miks mulla on ihan vitu ikeiset sormet? Sä varmaan tiedät kuinka paljon mulla on tärisee kädet. Tai mulla ei ees tärise, mut mulla on niinku hiki. Tulee ihan vitu. Tää on muuten oikeesti aika silleen niinku mä en halua päästä helvettiin, mutta helvetti näyttää aika siistille. Jos ois tän paikan niinku oi laale menee! Ei muista, että tää ei pyörinyt. Mut siis joo, mut siis niinku Raamatussa niinku helvetissä ei oo sellaista niinku suoraa niinku descriptionia. Siinä vaan sanotaan, että se on niinku täyttä pimeyttä, mut siinä myös sanotaan, että se on tulta. Ei mennä tällä. Ei mennä vielä. Mennään tällaiseen. Mä en oikeesti tiedä miksi, mutta niin siinähän sanotaan, että se on sellainen niinku täys pimeys, mut sit se on täynnä tulta. Joo, no niin mennään nyt. Hyppy! Noniin, hyvä. Ei oota, mä pyyhin mun sormen. Munkin pitää vähän kyllä. Tuo tarvii oikeesti joku paperi tähän hommaan. Mä pyyhän mun paitaa. Ei. Muista sitten, että jos toinen sanoo odota, niin Joo. Niinku täysin, et paina mitään. Okei, nyt. Hei, sen jälkeen kun sä oot hypännyt, et paina mitään. Ei, kun mä painan pulloa. Mä alan pullaamaan, jos sä tiput. No jos mä tipun, tai jos toinen tippuu ja sä oot, sit pullaat. Joo. Mutta jos sä pääset sen päälle, sä et paina vittu mitään. Okei, joo. N. Y. T. Nyt. Yes! Ei, mitä sä teet? Miksi sä kävelet? Tänne, mä meäkkä. Toivo! Sä feilannut tän kohan. 2 kertaa. Mä en sano enempää. Sä feilannut tän kohan. Mä unohin vittu omaa sääntöni. Mä en edes tiennyt, että silleen voi vittu käydä oikees elämässä vittu. Ai mitä? Mä sanoin silleen vittu tarkoituksena, mä silleen, sit kun mä nimittäin pääsin, sit kun pääset siihen, et vittu paina mitään. Äijä vaan straight up painaa tuplaveet niinku lisää. Ai vittu mä sattuu mun maa, vittu mä oon nauranut ihan. Oikeesti, luulis tää niinku rage-peli, mutta tää on enemmänkin vittu komedia-peli, tää on silleen hauska. Ai jaa! Ja sama vaikka tippu, se on silti ihan vittua. Jos tää ois niinku yksin peli, niin tää ois ihan perseestä, mut kun tää tulee 2 peli. Joo, tätä on ihan vituun tylsää pelata yksin. Ai jaa! Niinku Only appkin on varmaan, se on vaan rage-peli, mutta jos tää pelaa kaverinkaan, niin sekin ois hauskaa. Nyt ei edes periaatteessa haittaa, jos tippus täysin alkuun, koska niinku me ollaan silti kuitenkin aika alus vielä. Silti tää on hauskaa vittu. Me ollaan pelattu tätä 2,5 tuntia. Niin mä tiedän. Pieniä teknisiä testailua. Älä mene! Eteenpäin. Mä vittu unohin ton täysin. Venä! Säikähän vittu meni sitä yli. Joku vaan huutaa tuolla, me vaan vittu kiipeillä täällä ilosina, mutta vittu joku vaan kärsii tuolla ihan huolella. Mulla on silleen, että sun ääni menee pois päältä vähäksi aikaa, aina kun sä huudat liian kovaa. Niin sullakin. Tai silleen, mä kuulen sustakin samalla lailla. Mennään nyt. Ai vittu, no oisit kertonut äijä! Vedä mua. Ei vedä sä mut! Okei. Vedä! Reunalle! Vedä! Niin mä pääsen! Mä vedän sua koko ajan. Vedä, älä! Yritä kiivetä! No mä yritän! Voinko päästä? Yritä kiivetä. Ei! Hyvä Toivo! Bedmaxer! Oota. Älä yritä, jos tiput.
Yritän olla huutamatta kauhean kovaa, koska sun mä en kuullut äsken mitään, mitä sä vittu huusit. Okei. Niin mut se kuuluu mun Mä oon aika kyllä. varma, että huusit. Kuuluu vaan silleen, se alkoi silleen aah! Sitten tuli täysi hiljaisuus. Joo, mut tiiätsä, aina kun joku rakee, Mä niin me otetaan, tai aina kun joku alkaa huutomaan, niin me otetaan sen toisen pelaajan klippi, okei? Joo, okei. Silleen, että se kuuluu, noniin. Joo, koska vittu. Okei. N, Y, T, nyt. Tää on oikeastaan aika helppo. Mennään vaan. Okei. Okei, mennään. Mennään seuraavalla, mennään heti seuraavalla. Okei. Oh! Hyppy! Ei vittu, jäitä päälle! Mä vahingossa hyppäsin yhden niitä vittu Okei, Toivo. Fedmaxer. Sä nyt kuuntelet omia sääntöjäs, okei? Okei. N, Y, T, nyt. Okei. N, Y, T, T, nyt. Okei, hypätään vaan. Älä nyt noin sanoo! Onks tässä checkpointti? Ei. Eikä? Tuu tässä. Hei, tuu tänne. Miksei tässä oo checkpointti? Tuu tänne. Tää on liian stressaavaa, mä haluan jo checkpointin. Save pointin. Onks tässä? Se on tässä, mutta ei lopeta vielä. Okei, ei me vielä voida lopettaa. Meillä on pelattu edes sitä 1,5 tuntia. Oota, mikä tää? Ei niin, mutta teetkö, kun mä halutaan sellaisia niinku 20 minuutin videoita. Okei. Nyt meidän pitää vaan niinku mennä silleen. Okei. Me ei mennä täällä areenalle enää. Ei, mä teleportasin jonnekin. Okei, mä pääsin ylemmäs. Kun mä pystyn niinku near safe place, niin mä teleportasin tähän. Okei, hyvä. Vittu. Oi. Mä rupesin vaan huutaa ja sun ääni meni vaan pois. Vittu. No sun ääni kuuluu niin. No mä en huutanut ihan niin kovaa. Vittu taas ollaan tässä. Niin. Tää on oikeastaan aika chilliä vetää nyt. Sitä on hyvä, että mitä enemmän me hiotaan näitä kohtia, mitä sä teet, niin sitä paremmaksi me tullaan näissä, mut se ei oikeesti... Kun mä kuulen vaan... Oli niin vitun läppä kun just puhuit vittu. Noniin. Tosta vittu. niin. Okei, mennään. Noniin mennään! Mikä toi tollanen komssi on? Seuraava. En mä jaksanut sanoa enemmän. Kun mennään tää ylös, mä otan lisää juotavaa. Ai haet vai otat? Mä menen ottaa jääkaapista. Mä voisin hakea mun leivät. Joo, no käy vaan. Onks ne valmiina jo? On. Okei, no sit joo. Ei niin vittu, munkin pitäis... Syö jotain. Mä käyn hakee. Niin, ota. Joo, mäkin. Tää käy hakee vielä vesilasi, okei? Mä syöt tullut takaisin. Noniin. Halo. Halo. Noniin. Kuulostis mun mikki ihan okolla. Toivo! Mä en näe missä mun kädet on näppäimistöllä. Vedä mua vittu. No mä en pysty, mennään tähän. Miksä vittu sun pitää opetella vetää? No ei se ollut siitä, vaan se oli siitä, että mun kädet ei ollut mun näppäimistöllä ja mä palaan painaamaan jotain kuuta suunnilleen. Mä halusin testata, olis tää ketju niinku, olit sä tarpeeksi lähellä, mä pystyin hyppäämään. Mä piti nopea tää itteni metuukkaleipä, niin kesti vähän. Mut sulla näytävästi kesti pitempään. Oota mä syö. Okei, mäkin. Siis kun mä tulin tähän, mulla on mun leivät. Mä olin silleen,
Mä oon nyt tässä. Mä en kuullut mitään, niin mä kävin hakemaan vielä vesilasin, koska mä tajusin, että mun huoneessa ei mitään vanhoja tiskejä. Ai joo. Ai ei. Ei, siis se, mä yllätyin Mulla on melkein aina 2 lasia. Niin mullakin. Nyt mulla on vielä enemmän. Elämässä eteenpäin. Kyllä mennään. Mulla on vuoraa luulla. Mennään. Ei! Vittu homo! Tää ei mennyt ihan Strömsössä. Ensi kerran syyä ennen kuin aloitetaan pelaamaan. Mä vittu melkein tukeuin. Koska... Mä haluan syödä mun mozzarella-leivät, okei? Kyllä se tyyppi vittu rupes... Mä vedän sille vähän, mutta... Tyyppi rupes vittu... Kävelemään vittu, tai kiipemään vittu ylöspäin. Vaikka se oli just tulossa. Mä yritin huutaa vittu ei, mut mulla oli ruokaa ja huolella suussa. Sitten mä tipuutin, mä rupes naurasin ja melkein vittu tukeuin. Voi vittu. Ota. Okei, mäkin syön. Ei mennä seuraavalla. Joo. Mennään nytkö? Joo. Hyppää. Miten me selvittiin just tosta? Okei, syö eka. Sanoiks mä jotain? Ja äijä vieläkin syö. Älä tukea, okei? Nyt. Oota! Mulle tulee aika vittu paskat housulla, pitää mennä paskalle. Mennään 10 yli tunti, koska mulla menee hetki aika paskaa. 10 yli tunti. Mitä? Niin. Mitä sä tarkoitat? Mä en ymmärrä tätä miestä. Mulla ei tullu kauhean paljon paskaa. Viljo? Oh! Viljo vittu. Tuu vittu peliin äkkiä! Vittu katso. Oi vittu. Toivo, mitä sä teit sillä aikaa kun mä olin pois? Täällä Toippu sitten. Mä liikuin vähän liikaa. Okei, tuu. Älä
Älä, ota. Okei, mä syön nopea. Mä tuun siihen. Noniin. Paremmin osannut. Joo. Okei. Älä. Mennään EU-vapa. Nyt. Jep. Jepulis. Mä speedrunnaan. Älä mene. Ota, että oot syönyt. Learn from your mistakes. Syö eka. Mä en halua kuolla. Viimeksi kun sä et syönyt eka, niin meni vähän huonosti. Tuu vähän pana S. Tuu taaksepäin. Mä haluan, että sä oot noin reunilla. Ei vittu. Okei. N. Y. T. Nyt. Okei, nyt mennään. Okei, ota mä syö. Ja mä en syö loppuun. Kato kuin pitkällä me ollaan tätä peliä niinku progressia baarissa. Niin. Tää ei oo kyllä vittu melkein yhtään. No niin. Tästä mä niinku tarkoitan, että kuinka vähän me ollaan niinku menty tässä pelissä. Okei, miksi tossa tulee reikä? En tiedä. Tässä me kustiin viimeksi. Joo. Mitä vittu? On. Eiku ei se ollu vielä siinä. Noniin. Ota. Tässä mennään jo. Noniin. Jes vittu. Miten? Ota. Mä syön nopea ihan täysin loppuun, koska mulla ei enää pari palaa. Tää ei vetää fidget spinneriä tällä ketjulla. Niin sulla vittu helikopteri. Noniin. Hyvänä mä join. Join. Miks tää ei tunnu 60? Tai siis tää tuntuu niinku... Solution scale. No mennään. Ota. Siis tää ei tunnu 60 fps, tää ei voi olla 60 fps, tai siis 144. Älä. Okei, mennään. Nyt. Ota minne. Okei. N. Y. T. Nyt. Älä mene trapalle, älä näytä trapalle. Joo. Minne me? Okei. Tonne. N. Meidän pitää varmaan varoittaa vitun helikoptereja. N. Y. T. Nyt. Okei, ei. Tip jump and hold jump. Key to climb. Meidän pitää climbaa. Ei kato. Tässä saa huukki. Kato tälleen. Pysy siinä. Ei sun ei tarvitse. Sun ei tarvitse pitää mistään. Kunhan mä vaan pidän. Okei, mun kädet niinku mun pelissä mun kädet tärisee ihan vittuusti. Vai oot sä kunnossa siellä? On. Ei vittu. Okei, melkein just otin käden pois vain spacebarista. Kuulin, että itkee mun käden pois mun spacebarista. Melkein otin, mä oltais tipuuttu vittu täysin alas. No niin mä päästän nyt irti. Lopetaanko tähän näin? Onks tässä semmonen save juttu? Jatketaan vielä, tässä on varmaan save. Okei, lopetetaan nyt. Me saadaan vittu ajaa autoa. Lopetetaan tähän näin. Ei, Tallensko tää? Mä haluun nopea testaa. Joo, tässä on save place. Designed especially to speed up your journey. Well, to hasten your inevitable downfall, should I say. Oh, but don't Turpakki! Mä lähden ajaa. cards at the end, so enjoy it while you can. Tu vähän tossa jousee. Oh fuck, okei. Jos sä kuseet tän nyt, niin mä oon ikuisesti sun vihanen. En kuseeta. Älä aja noista reijistä. En vituus. Tyyppi sanoo sen niinku vittu oisit tehnyt, tai niinku olisin ollut tekemässä. No kun mä en tiedä susta.
Okei, nyt me lopetetaan tähän näin. Vedetään tää loppuu tää. Ei vedetä tätä loppuun. Ei kato, tässä ei oo pitkä matka, kato tonne ylös. Tässä ei oo pitkä matka. Okei. Musta tuntuu, että mikä toi... Musta tuntuu, että tässä pelissä ei ois pitänyt tapahtua tolleen, mutta se on hyvä ase tapahtua. Missä noi vitun kiveet tippuu koko aika? Taivaalta. Kai sä ymmärrät tää peli menee... Niin mut me ollaan helvetissä. Täällä ei oo mitään luulet sä, et helvetissä on jotain sääntöjä, mitä saatana saa tähän? Mutta eikö tää niinku Nether vähän niinku? Et sano kun meen, sano kun painan B. Kai sä ymmärrät, et mene silloin kun Ai se niin on siinä. totta. No mä yritän sutta auton siis suoraan. mun joku leukalihas melkein alkoi kramppaamaan äsken kun mä niinku menin silleen. Okei, nyt lopetetaan. Okei, lopetat nyt. Mä seivaan. Joo. Ovena älä tee mitään. Save and quit game. Noni. Joo. Are you sure you want to quit? Yes. Kiitos kun katsoitte meidän erikoisen seikkailun tässä kaverin kiinnityspelissä.